Kauden aamusta vaan ja ikituuria sinne kaikille jäsenille YouTubeen. Pörjätetään nyt tuommoinen vappupäivän brunssi. Taas se on mennyt ohi lounaasta ja kello on nyt 00:00. Ja niin kuin siellä oli sähkökatko, mitähän se on jotain. Iltapäivän puolella kuitenkin, niin se on pikkusen tarvikkeita. Emmentaljuustoa, perunasalaattia, pekonia, vilhelminmakkaraa, kananmunaa, ahtisilliä. Pistetään kahvi tippumaan tuonne, noin. Siitä lähti se päälle ja pistetään leivät paahtumaan. Sunrise-paahtimeen, niin joo, näistä semmonen kevyt brunssi ja höpötelläänpäs hiukkasen siinä brunssin ohella. Loiva vapina on havaittavissa. Kuuluu varmaan asiaan näin vappuna. En kummemmin mietellä vappuaattoa, mutta naapurin kanssa intouduttiin sitten ottamaan muutama olut. Mutta sinne meni Uralin mokkakin. Flunssainen olo ollut, niin jättäpäs perunasalaa. Maistuisi varmaan teillekin. Tämmönen lautasellinen. Niin. Joo, siinä tosiaan otettiin joku ollut jo. Uralin mukaan ja kaupatetaan sitten jonnekin 3-4 sivuilta. Tämmönen brunssi nyt sitten jo paikalla. Muistikaa syödä näitä vihanneksiakin. Niitä on nyt kotimaisia ja ihan edullisesti. Vaikka osaa. Suosikaa kotimaista. Jos on joku tutkimus näistä, miten ihmiset missäkin päin Suomea ostaa tuotteita, niin Itä-Suomessa, eli täällä meillä, suosittiin kovasti kotimaista. Se on kyllä hyvä. Who's the boss? I'm the boss. Joo. Vappupäivä ja näin perinteisesti ei oo lippua näköjään salossa sitten, ei milloinkaan, ei ollut.
veteraanien päivänä. Ei ole nyt vappuna. Olen pyytänyt, että jos lippu voisi olla tuossa yleisessä tilassa, niin voitaisiin itse nostaa, mutta sitä ei ole. Siihen voitu näköjään laittaa. Nythän voisi kyllä kalsarit vetästä tuonne lipputankkaan. Tänä päivänä. Otanpa sitten ahti perhesilliä. Lonkottaa, että pääsee ilma sinne sisälle. Helpommin. Makkara, juustoleipä, sillillä. Mukavasti on suolainen. Ja perunasalaatikko. Sillinpalaa. Päälle perunasalaattia. Toimii. Hyvin toimii. Ihmisen elämä joskus. Joskus ei. Joo, eli tuo Wilhelmi on pepperonisalami. Näkyykö se siitä? No. Pepperonisalami Wilhelmi. Grillaamon tuotteita. Ei mikään maailman paras, mutta jos tuo menettelee. Alun perin oli tarkoitus olla nytten tähän aikaan brunssilla kaupungissa Joensuussa. Flunssa ollut. Täällä kolmatta päivää, neljättä päivää. Päätä jyskyttää lähestulkoon koko ajan. Välillä kuume nousee, välillä laskee. Tai semmoista lämmön nousua. Ei ole oikein jaksamista. Aika pikku nelliin kehtaa tartuttaa tautia. Ja Veerakin tykkää enemmän kuin minun kotona täällä. Vaikkakin sillä on hirveän hyvä hoitopaikka tuossa naapurinta tilalla. Molemmat tykkää toisistaan. Ne molemmat tykkää minusta.
paviljonkin henkehän on lähtenyt, ja siellä on noin 5 astetta lämmintä. Mutta kyllä pahasti tuulee, niin aika tyyni keli. Kyllä tää on tämmönen enempi sisäkeli. Kuulemma on tää näille korkeuksille jo haarapääskytkin tullut. Ei ole näkynyt tässä näitä, enkä ole nähnyt västäräkkiäkään vielä. Eli näitä kevään tulemisen, kesän tulemisen merkkejä. Västäräkistä vähän sen pääskysestä ei päivään. Huolikulta peipposesta. Joensuun ja Ilomantsin tien varrella on kiihtymysvaaraa kuuluva kylä nimeltä Heinävaara. Ja Heinävaarassa on oikein tien vieressä semmoinen pitkä, kapea. Tähän se olisi joku 0,5 kilometriä pitkä ja aika kapea. 40 metriä, 50 metriä leveimmiltä kohdalta. Semmoinen suolampare. Siinä on joka kesä aina joutsen pariskunta. Pesii siellä ja varmaan ne on samat joutsenet. Niitä on kiva seurata. Viime vuonna taisi tulla 2 poikasta niille. Nyt kun ajoin lauantaina kotiin, jos sieltä Joensuusta synttäreiltä, niin siinä oli tässä toisessa päässä emo oli munimassa tai hautomassa munia. Mitähän niillä pesintä onnistuu, se on pitkälti kiinni siitä, että nouseeko siinä vesi, pysykö kuivana tuo pesäalue. Toivottavasti onnistuu. On kiva aina seurata ohikulkeessa sinne, mitä ne tekee. Luonnon seuraaminen on muutenkin aika mielenkiintoista. Kaikki ne erityisesti tykkään tästä luonnon heräämisestä, kun alkaa silmuja tulla puihin ja näkee, että luonto virkistyy, alkaa vihreyttä tulla, kukat alkaa puskemaan maan alta. Tämä on hienoja aikoja, kerta kaikkiaan. Sitten tulee semmoinen orastava ujo vihreys tuonne luontoon, ennen kuin se sitten puhkeaa ihan tummaksi vihreydeksi ja vehreydeksi. Kukat kukkii kesää vain. Kiitelysvaaran puutarha aukeaa aina, yleensä aina äitien päivänä, eli toukokuun toisena sunnuntaina, niin mä näen, mitenkä tänä vuonna nyt on aikaisemmin sitä kevät, että joko ovat saaneet siellä kasvateltua kukkia, niin saattaa olla aikaisemminkin pääsee. Somissa mä oon paviljonkia ja pihamaata. Mulla on suunnitelma.
Suunnitelmat on valmiita. Näpä se vaan tässä brunssi luiskahti. Enkä itkenyt yhtään. Pää jumottaa. Nokka tukkeutuu. Antta tukkeutuu. En kehtaa ottaa särkylääkettä, kun se painaa sitten lämpöäkin alas. Jos sitä on. Ja kun kuumeen tai lämmän nousun tarkoitus on nimenomaan, että se itse tappaa sen taudin aiheuttajan. Mutta kiitän teitä mukana olosta tässä vappubrunssilla ja oikein upeaa vappupäivää kaikille. Älkää palellutteko itseään. Oh, moro.